anna meille joka päivä meidän leipämme ja meidän syntymme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka meitä ovat meitä vastaan rikkoneet. Älkä saata niitä kiusaukseen, vaan päästä meistä pahasta. Se sinun on voima ja kunnia. Ja kaikki sisti. Amen! Mitä sinä teet? Kummitus tappaa ihmisen ja kummitus tulee ensi yönä ja tappaa teidän satanaa kuoliaksena! Ja tämä on kauhe kummitus, joka tappaa teidän kuoliaksena! Ja te lakatte ruumis arkussa! Ja kummitus heiltää sänkyy! Ja sänky, jota heiluttaa sänkyyt, ette pysty nukkumaan! Ja kummitus vie teitä helvettiin! Ja kummitus tulee linnassa ja heittää teidän linnasta ikkunasta ulos! Ja kummitus heittää teidän mereen, jota hain syötettäväksi! Taas on kauhe kummitus, joka heittää teidän parvekkeelta alas ikkunasta alas ja kuolette! Ette helvetti! Helvetti, helvetti, helvetti! Taas on kauhe tarina, kummitus, jota on siellä helvetissä! Tulessa! Tulessa!